As a child, you would wait and watch from far away. But you always knew that you'd be the one to work while they all play. And youth, you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Nyt lähtee kyllä meikän klassikki, eli triplasadi kartti. Tänään te pääsette seuraamaan, kun mä treenaan kartsoja. Ja missä muuallakaan me treenataan kartsoja kuin Tampereen maauimalassa. Tää on ehdottomasti mun lempparipaikka. Ja tänne on tulossa tosi paljon nyt hyppijöitä, joten me saadaan varmasti tosi hyvä video aikaiseksi. Joten pysykää videolla. Tänään on mun vikapäivä tänä vuonna maauimalassa. Tää menee mun mielestä nyt sunnuntaina kiinni. Ja kun me kuvataan tätä videoa, niin on perjantai. Mä oon kyllä tänä kesän käynyt täällä maauimalassa aika paljon, ja tää on mun mielestä ehdottomasti Suomen paras maauimala, ja niin on sitä mieltä aika moni muukin. Joten tänään tehdään ehkä jotain uutta, uusia kartsoja ja uusia muita temppuja. Joten mä oon kyllä tosi innoissaan tämän päivän seteistä täällä maauimalassa. Tämä on kyllä bonari nää rappuset. Niin. Ja sitten siihen vielä. Sitten tokalopi, halppiautti. Mä miettin tota ihan liikaa. Tämä on kolmosen ponnolta aika rento. Ai on. Pelottava. No niin, nyt otetaan vähän lämpää kolmosen ponnulta. Mä tykkään usein lämmitellä kolmosen ponnulla, koska mun mielestä siinä on aika sama ilmalento. Ja tosta kun tekee jotain temppuja, niin se on aika samaa kuin tekisi kympistä. Ja tässä otetaan hyvät lämmöt kappan kanssa ja sitten lähdetään pikkuhiljaa kymppiin ja uusia temppuja. Nyt lähdetään testaamaan uutta kartsaa, eli tsukaharaa, mutta otetaan grabitot jaloista. Mä oon tehnyt kolmosen ponnut vaan, niin nyt pitäisi lähteä kymppiin tekemään. Toivotaan, että tulee hyvä. On märkä. Lähdetäänkö heti avaan? Lähdetään. Tupla Kainer kartsa. Tää
Ei tää aina lähe. Toi grabi ei vaan jotenkaan tuu tuolta. Se aina luiskattaa tai jotain. Kyllä mä vielä tänään yritän sitä pari kertaa. Nyt lähtee arra. Nyt lähdetään tekemään Tapsan kanssa tripla halfit. Tapsa näyttää ekaan. Selvä! No niin, mun vuoro. Joo, ne oli helppoa. Yo Chuck, what's the move, man? I was on my way up here to the studio, you know what I'm saying? And this brother stopped me and asked me, yo, what's up with that brother Chucky D? Pitäis se sit heittää triple flat. He's nice, you know what I'm saying? So Chuck, I got a feeling you're turning into a public enemy, man. Now remember that line you was kicking to me on the way out to LA Lounge in Queens while we was in the car on the way to the shop? Well, yo, right now, kick the bass for them brothers and let them know what goes. Tässä vaiheessa tilatkaa kanavaa ja laittakaa muistakaa ilmoitukset päälle. Sitten mistään nää videot. Ain't got nothing to do with rap. Check the facts, expose those cats. Proposers, heroes, take advantage of. Texas will cut the crap. A war going on, so where y'all at? Fight for power, cause great responsibility. F the police, but who's stopping you from killing me? Disaster's fiascos on loop by P.E. If it's I instead of we believe in TV. Spreading riches, bitches, this new thing about snitches. Watch the masses move as the masses switches. System distant, but barely missed. Woo, look at that. Mä oon märkä puhuttu. Kuvannella mullekin sitten. Kiitos. Kerro. Nyt lähtee 360. Oh man, oh man, somebody tell me just who we can trust. They say that we one and the same, but they ain't built like us. So pardon while I interrupt, the phoenix that rose out the dust. They try to divide us, but something inside us is screaming enough is enough. Hold up, hold up, hold up, we just looking for money to fold up. Ain't that what you do? Trust me, your shackles don't match with my voodoo. Cause they only live in the then, and we only live in the now. It's time we show them the power, the world is ours. Terveet parikko. This is our world. We see a world with no walls. We see a future with new life. We see the system is broken in two. Don't tell me the only thing fake is the news. Pick me a person, I'm taking it to. End of discussion, I'm lacing the boots. I'm done with the way that you lie. Now come on and break me the truth. 400 years in the making. Trust me, we strong. People can take it. Nobody do it. Fight how we do it. Could've fooled them, we already knew it. Cause they only live in the then, and we only live in the now. It's time to show them the power. The world is ours. Tee kyllä meikän klassikki, eli tripla sadi kartsa.
Hyvä seivi! Nyt lähdetään tekemään triplasadi kartsa. Tää on meidän klassikki. Vähänkin katkera vielä, kun en saanut MM-kisas oikein tarpeeksi pisteitä. Backflip check. Backflip check. Pakko ottaa tää pois. Siitä päälle. Ylämäke. Oho. Tuli neljä päivää. Nelisen paikkaa. Keu. Kultainen joppo. Tänään kyllä hypittiin paljon. Me oltiin 3 tuntia tuolla ja oli tajuttoman hyvät sessarit. Meitä oli paljon tuolla ja kaikki teki vähän uusia temppuja, tsempattiin toisiaan. Tämä oli kyllä mun mielestä tämän koko kesän paras niin kuin maauimala-sessari ihan ylivoimaisesti. Siis tällaisia lisää. Kiitos Tampereen maauimala. Aivan tajuttoman hyvät puitteet. Tästä on hyvä jatkaa sitten sisäkauteen. Kiitos kun katsoit videon. Tilaa kanava, laita ilmoitukset päälle, tykkää ja kommentoi. Me tehdään oikeesti lisää videoita, tää on niin kivaa.